kokonaisuus minusta on hakeutunut tähän huiskauksia ja huutoja näyttelyyn. Teema, tämä on tässä pyöritelty muutama vuoden ja nämä työt on syntynyt sitä kautta. Se on semmoinen päälle vyöryvä asia ja ehkä on vaan niin hakenut sitä tunnetta. Tenniskaveri sanoi mulle kerran näin röyhkeästi, että sun taide ei ole mitään, kun se on tietokoneen tekemät. Voi herra, tietokone ei tee yhtään mitään ilman ohjelmoijaa ja käskyä. Mä oon Revol-ohjelmoinnilla tehnyt. Mulla on hyvät ideat näihin. Mä olin friikkinä, en tykkää tehdä akryylillä muuta kuin teen aina pohjat, niin tapaan sen valkoisen ja sitten mä rupean tekemään öljyllä päälle. Ehkä ristiriitaa tämän tyyppistä, mutta joo, ei kyllä enempää sanoa.